Morjens, Janne. Terve, Janne. Kiva, että tulit vieraaksi Year True Crime Podcastiin. Kiva olla täällä. Esitteletkö itsesi lyhyesti? No niin, Janne Huuskonen, helsinkiläinen. Tämä on hauska. Mä tosi paljon identifioin edelleen toimittajaksi, mutta, mutta mä oon siis tehnyt paljon toimittajan töitä pitkään, ja se on niin kuin osa mua. Mä oon kirjailija, ja, ja tavallaan se tietokirjaahan mä tein, tein kultaisen vasikan silleen, se on hyvin niin kuin tämmöinen iso tutkiva toimitustyö, mikä, tai niin journalistinen työ, että siinä on käytetty semmoista metodiikkaa. Ja sitten nykyään mä oon, oon, sitten päivätöissä kuitenkin tuolla ää, viestinnän puolella, eli mä hoidan viestintää liittyviä tehtäviä sitten tekoälyfirmassa. Ja tota, on mulla siinä muutakin markkinointia ja HR, Mut tosi vahvana tämä tää tota, toimittajan ja ja ehkä uutena sitten tämä kaunokirjailijan identiteetti että kaksi viikkoa sitten mä julkaisin ton, tai tästä on nyt vaan hetki aikaa, kun täydellinen päivä tuli tuli julki. Onneksi olkoon siitä. Kiitos. Lähdetään vaikka siitä liikenteeseen. Täydellinen päivä. Täydellinen Mikä päivä. kirja se on? No, tietysti moni, monelle varmaan nimestä voi tulla mieleen. Mitä sulle Janne tulee täydellisestä päivästä mieleen? Siitä kun laitetaan neljän jälkeen selli, ovi kiinni ja mä saan olla ihan omassa rauhassa, eikä tuu puheluita, eikä tuu some viestiä, eikä mitään muuta. Se. Aika monelle tulee jotain muuta mieleen. aika monelle tulee Lou Reedin se biisi, se Perfect Day. Ja tota, se on tietysti tässä kirjassa, niin kuin, niin kuin, se on ole vahinko, että, että siinä on tämä, tämä, viittaus siihen. Mutta, mutta täydellinen päivä on siis romaani. Hmm. joka kertoo Mikko Hirvonen-nimisestä kuvitteellisesta hahmosta. Hän on toimittaja Ilta-Sanomissa. Ja tota, semmoinen niin lupaava kaveri haluaa ihan hirveästi sinne alalle ja pärjätä siinä. Ja, ja, ja tota, sitten itse asiassa on niin kuin rikos- ja oikeustoimittaja. Ja sitten on Mikon salaisuus. Ja Kyllä. se Mikon salaisuus on se, että, että itse asiassa niin kuin, se on ehkä sen takia hyvä kirjoittamaan juttuja, Ää, niistä rikosaiheista, koska, koska se on itse nuoruudessaan sitten myös syyllistynyt rikoksiin ja käyttänyt huumeita. Eli sillä on ollut niinku tämmöinen niinku ongelma. Se häpeää paljon sitä, pelkää ihan kamalasti, että se paljastuu, ja sitten pelkää sitä, että mitä tapahtuu, jos se paljastuu. Mm -hmm. Ja tota, se, siinä on paljon siinä kirjassa sitä Mikon sisäistä vuoropuhelua siitä, missä se välillä ajattelee silleen, että no ratsastuksesta kirjoittaa parhaita juttuja sellaiset toimittajat, jotka on joskus ratsastanut ja ne kirjoittaa paljon parempia kuin ne, jotka ei koskaan nähnyt hevosta. Mutta tota, sitten taas niin kuin Mikko käy hirveästi tätä, tätä pelkoa siinä läpi ja sitten sit miettii myös niin yhteiskunnassa sitä, että on tehnyt rikoksen ja on saanut siitä seuraamuksen, sovittanut sen, ää, on ollut elämässään niin elämänhallintaongelmia, mitkä on johtunut niin päihteistä, sitten on saanut ne kondikseen, halu ihan hirveästi tehdä by the book oikein, pärjätä, ja tota, niin, niin onko oikeus yrittää, yrittää, ja antaa niinku itselleen se mahdollisuus. Ja sitten just tämä, että jos ne muut ihmiset saa tietää, niin otetaanko se mahis pois. Ja sitten kun se on niin pelottavaa, niin, niin tota sit Mikkohan ei voi sitä oikein kysyä kysy, kysy et se menee vähän niin kuin pioneerina siellä eteenpäin. Se on omakohtainen, eli niin osin, että, et, et mulla on, mulla on itse just ton tyyppinen tausta ja mä oon aikoinaan aika paljon sitä sitten aktiivisesti pelännyt. asiassa niin paljon varmaan isona elämän kokemuksena toi, että et siitä piti sitten tommonen romaanikirjottaa. <coughs> Eli on tuota yhtymäkohtiin romaanin päihin, kyllä. Kyllä, kyllä. Että, että se, se jos, jos tässä maailmassa joku ihminen on, jotain, jotain, jotakuta on lähellä, toi Mikko Hirvonen, niin se on minä. Mutta tietysti siinä täydellisessä päivässä se nykyhetki on tuolla 13 vuoden takana. Joo. Eli tavallaan mä kirjoitin niin kuin paljon nuoremmasta ihmisestä, ja, ja sitten tavallaan mun elämässä oli, oli, vaikka siellä oli niitä paljon niitä yhtymäkohtia, just sitä paljastumisen pelkoa sen taustan kanssa, niin mä olin taas sitten aika paljon pidemmällä tässä vaiheessa, kun mä kirjoitin. Eli, mua ei enää, enää sille aktiivisesti pelottanut mm. niin se, että, että, mä olin saanut elämän kokemusta ja muuta. Mutta täytyy sanoa, että silloin kun mä itse tulin alalle, niin, niin kuin kaikki varmaan kaikille aloille tulle saan, niin, niin, on vähän eksyksissä. Niin musta tuntuu, että mä olin vähän vielä enemmän kuin oli Niin, <laughs> ihan poikkeuksellisen eksyksissä. Ihan varmasti. Joo. Mä saan tuosta kiinni, kun mietti, että kun on tehnyt jotain rikoksia, tehnyt väärin yhteiskuntaa ja muutakin kohtaa, että saako sen anteeksi ja onko oikeus saada anteeksi ja tämmöistä. Erohan tuossa on, että Mikolla ja mulla, eli sulla ja mulla, että mua ei taas pelota, että paljastuu jotain, koska kaikki mitä mä oon tehnyt on niin julkista ja mä oon julkisesti Tuonut esille kaiken kyllä. tämän, mutta sehän on ihan eri historia ihan eri tasolla kanssa. Kyllä. Mutta mut, saan kyllä kiinni jo tuosta. Joo, ja nimiä. yhteiskunnallisesti se on aika merkittävä juttu. Jos ajatellaan näin, että thl lukujen mukaan, ää, no nyt mä otan niinku tosi yleistyksiä. Nyt unohdetaan Mikko Hirvane ja mm -hmm. unohdetaan muut ja sut. Mm -hmm. Mutta puhutaan nyt vaikka huumeiden käytöstä. että tota, Oliko ne niin, 1,4 miljoonaa suomalaista on kokeillut huumeita? – En tiedä, Muistaakseni se oli näin. – tota, mikä on aika paljon. On. – Se on iso, iso, iso määrä suomalaisia. No, useimmille ihmisille huumeista ei tule mitään ongelmaa. Ja, ja tavallaan ne voi olla osana elämää tai jäädä kokeiluksi tai näin. Että et niinku tavallaan siksi mä sanon, että et mä en liity tähän tarinaan silleen mitenkään. Koska niin. mulla se taas niinku oli eri, eri keissi, että mulle ne ei sopinut ollenkaan. Ollenkaan, että tota, mulle sopii näin, että mä en ota mitään. Ni, niin menee tosi hyvin. Mm – -hmm. Ja näin. Mut, Tällä hetkellä tässä yhteiskunnassa en ota kantaa siihen, pitäisikö olla näin tai ei, niin tota, siinä vaiheessa, kun mennään hankkimaan paikka Torkkelinmäeltä tai, tai steissiltä tai, tai mistä nyt kaverilta huumeita, mm. niin sittenhän ollaan jo tavallaan tehty rikos ja, ja näin. Niin enkä edelleenkään vertaa sitä, että mä teen itse syyllistyä omaisuusrikoksiinkin, mitkä olisivat niin vakavampia Joo. ja näin näin. Niin kuin et, et en halua niinku niitä taas mitenkään niinku vähätellä, mutta silti, äh, silti niin, niin tota se, että et voiko, miten, miten niinku ihmiset pääsee takaisin tänne yhteiskuntaan ja, ja miten se niinku, vaikka työmarkkinoilla, niin, niin että miten tuommoinen asia, niin, niin, miten siihen suhtaudutaan, miten sitä käsitellään, niin se on mun mielestä ihan merkit tärkeä, koska o, tää, esimerkiksi huumeiden käyttö on edelleen, niin, niin tota, se on eri asia kuin Alkoholiota jota voi, voi täällä, joka on tietysti säänneltyä, mutta, mutta, mutta se on ok, se on laillista. Mm -hmm. niin, tota, ö, tota, tota, niin, niin ehkä keskustelu siitä, että tarviiko sitä salata, tarviiko sitä kertoa ja näin, ja miten sen kanssa elää. Mm -hmm. elää niin tota, uskon siis, että se koskettaa niin kuin jollain tavalla muitakin kuin soemua tämä aihe. Koskettaa tosi monta, ja minun piti... Tuosta tuli mieleen, kun sanoit, että 1,4 miljoonaa tekee rikoksen, kun ne hankkista huumeita. Mä tavan päivittäin, tai tapaan päivittäin siis ihmisiä, joilla ei ole rikollista menneisyyttä niin sanotusti, mutta jotka ovat valmiina tekemään rikoksia, varsinkin ikään kuin munkaan, ne katso, että munkaan voisi. Mä katsoin ikään kuin läpi sormien asioita, mitä muut heidän ystäväpiirissä ei katsoisi läpi sormien. Niin mä tiedän, että se 1,4 miljoonaa ihmistä Suomessa, jotka on tehnyt tuolla tavalla rikoksen, se on vielä alakanttiin. Mm. Mä tiedän, että on tosi paljon ihmisiä, jotka lähtisivät juhlimaan mukaan tästä istumasta lähtien ja tota, teki sitä kautta rikoksia, mutta muuten ei ole mitenkään rikollista elämää. Niin toi on hyvä, että nyt mä en sano, että kaikkien pitää lähteä juhlimaan eikä mitään, mutta jos on tehnyt jotain, niin miten yhteiskunta sitten käsittelee sen? Kuinka paljon sitä pitää salaa? Kuinka paljon pitää hävetä sitä, tekee jotain, mitä mä tiedän, että naapuri myös tekee, mitä työkollega myös tekee, kuka vaan meistä melkein tekisi? Mm. Joo, että et mä itse henkilökohtaisesti ajattelen sen silleen, että, että tota, öö, yhteiskuntana, niin meillä ei oikein mitään muuta mahdollisuutta kuin antaa ihmiselle toinen mahdollisuus. Mm. Ja tietysti mä oon jäävi sanoa, koska mä oon itse tarvinnut sen, ja mä tarvi, tarvi, niin mä tarvin, näin, näin. Mut, mutta, mut koska jos ei me anneta, niin sittenhän me tavallaan luodaan kaksi yhteiskuntaa tai vahvistetaan sitä, että, mm. et on, on nämä, jotka ei ole mokannut ja jäänyt kiinni <coughs> tai jäänyt kiinni. Ja sitten nämä, jotka mm -hmm. on tavallaan mokannut mokannut. Että kyllähän ihmiset silti niin kuin ihan samalla lailla me siellä, siellä, syntyy varmaan niin kuin liiketoimintaa ja työtä ja, ja, ja tarjontaa ja kysyntää sille työlle. Ja, ja, ja sitten syntyy niin kuin jonkunnäköiset varjomarkkinat tai, tai varjoyhteiskunta ja näin. Mutta, mutta, mutta no, no on, kiinnostavia, kiinnostavia asioita ja, ja, täytyy sanoa, että... Että niin kuin nyt on 2021, Mm -hmm. ja nyt, nyt ehkä kun katsoo tutkimuksia, niin esimerkiksi huumeiden käyttö yleistyy niiden mm -hmm. perusteella. Siis en tiedä, käyttääkö sitä sitten ihmiset enemmän kuin aikaisemmin vai että useampi ihminen, luultavasti useampi ihminen, niin tota, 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 meidän pitäisi keskustella näistä asioista. Mä uskon, että useampi ihminen käyttää ja mä uskon, että moni tekee rikoksia, mitkä on suoraan sanoneet rikoksia, mutta <laughs> mm. heidän mielestä on ihan ok, nyt me ei puhuta huumeiden käytöstä vaan pienestä veronkierrosta ja jotain pimeitä kauppaa muutenkin tämmöistä. Mm. Ja nyt varsinkin, kun on rajoituksia, niin bileitä ja kokoontumisia ja kaikkea tämmöistä, mitkä on lain vastasi, mutta tehdään kuitenkin. Mm. Ja sen mä tiedän, että on ihan jokaisesta yhteiskuntaluokasta. Mm. Joo, siis yksi kiinnostava tutkimus, tai se on semmoinen kyselytutkimus, Mä en muista sitä kysymyksen asettelua ihan, ihan tarkkaan, mutta, mutta tota, musta tuntuu, että Finanssialan keskusliitto on sitä joskus tehnyt, ehkä niin kuin seurantanakin säännöllisesti. Ja onkaan se niin, että tunnetko ketään, joka on tehnyt vakuutuspetoksen, niin, se niin sit se on korkein se prosentti siellä mm. tietysti. Mutta, mutta joo, itse mä sanoisin taas omasta puolesta, että totta kai yksi puoli on se, että jos on tehnyt muille ihmisille pahaa, niin, niin tavallaan sen, sen niin kuin, sovittaminen, hyvittäminen, anteeksi antaminen itselle. Ja, ja, ja tota, sitten tietysti anteeksi saaminen, mutta, mutta, myös se anteeksi antaminen itselle ja se häpeä. Niin, niin, ainakin mun se on ollut pitkä, prokkis. Että et mä ainakin niin kuin, ja opettavainenkin silleen, että mä haluan tehdä, tehdä tota, mä hintaa siitä itse tosi kovaa, hmm. jos, jos mä tota, Tössin vielä muidenkin asioita, hmm. asioita ja aiheutan muille ihmisille, niin, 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 niin kyllähän mä sen tiedän. ja, ja tota, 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 kyllä kyl mä yritän tänä päivänä kävellä niinku aika keskellä tietä. Mä ymmärrän tota, ja saan tosta hyvin kiinni, koska mulla on vitu vaikea antaa itselleni anteeksi ne, mitä mä oon tehnyt toiselle ihmiselle. Siis mä oon ollut mukana riistämässä kaksi henkeä, yksi ihan suoraan ja sitten toinen epäsuorasti, mutta on yhtä siis syyllinen niin hmm. molempiin Otan vastuun niistä molemmista. Ja tota, mulla on helvetin vaikea antaa anteeksi ne teot. Ja varsinkaan on vaikea pyytää anteeksi tai yrittää edes saada minkäänlaista anteeksi antoa uhrienomaisilta tai tämmöistä. Joten mä saan siitä kiinni. ja hauskaa tässä tai huvittavinta näissä sit asioissa on se, että mun menneisyydellä niin ihmiset ikään kuin luulee, että mä jatkan rikoksen tekemistä ja on ihan ok mulle. Niin kun mä tapaan uusia henkilöitä, jotka pyörii vähän siinä rajamailla, hämärän rajamailla niin sanotusti, siis laillisuuden tai laittomuuden rajamailla, niin he kuvittelevat, että kun liittyy tai tekee jotain mun kanssa, niin ajattelee, että okei, nyt voi tehdä jotain pientä rikoksia ja muuta. Mutta mä oon kanssa niin kuin sinä, että mä yritän pysyä siinä keskellä. Ja mä sanon sitten niille, että okei, halutaanko te alkaa tehdä rikoksia? No sitten me tehdään niitä kunnolla. Ei me mitään pieniä nyt aletaan tekemään. <tuh> Eli nyt lähdetään sitten suoraan tuonne Etelä-Amerikkaan tai Espanjaan tai tuonne ja aletaan sitten ihan kunnolla ja katsotaan. vedetään puoli vuotta täysillä, joko sitten me, me, ollaan miljoonaa nääriä tai sitten me ollaan loppuikä linnasta tai sitten me ollaan kuolleita. Ja siihen sitten sit, sit tyssä aina, että ei, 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 me niin pitkällä haluta, vaan me jotain pientä vaan yleensä. Hmm. Mutta mä luulen, Janne, että sekä et halua. En missään nimessä. Sä vaan trollaat noissa. Tot, joo. Niin joo, siis, joo, siis tai mä, joo, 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 mä, en, mä en trollaa sillä tavalla, vaan mä sanon, että mitkä on realistiset vaihtoehdot. Eli joo. mä oon noissa ikään kuin joko tai. Mm. Mä en jaksa tuommoisia pieniä asioita. Nyt jos lähdetään niin sitten kunnolla. Mutta en missään on. nimessä halua lähteä sinne. Mm. Mulla on nyt hyvä olla ja mulla on paljon asioita, mikä vie mun elämässä eteenpäin ja tota, teke hyvää mm. elämässäni niin ja missään nimessä alu takaisin rykölössä Mutta halusin vaan mm. tuoda tämänkin esille tuossa, kun puhutaan, että kuinka paljon ihmisiä tekee yhteiskunnassa rikoksia ja ei. Joo, mun täytyy kymmenen vuoden päästä kysyä sinulta. Anne, millainen, mitä sulle tulee mieleen? sanaparista täydellinen päivä. Niin onko se sitten muuttunut se. Siinä ei ole enää selli ove. <laughs> Toivottavasti. No mutta toi, se, oli, se oli hyvä vastaus. <laughs> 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 Joo. Joo. Mutta hei, sit sä oot kirjoittanut toisenkin kirjan siis aikaisemmin Kyllä. On täydellinen päivä. Toinen oli toisena kirjoittanut. Toinen oli Mikko Gustafsson ja toinen sinä. Joo. Kultainen vasikka ja Mikko oli alautsikko No se on varmaan järjestäytynyt rikollisuus Suomessa, muistaakseni. Joo, joo. joo. No Eli, kerros siitä. No sen, sen, tavallaan niin kuin syntytarina menee sinne Mika Mölsän prosenttiengit kirjaa. Eli mm. tota, mä sain sen käsiini silloin aikoinaan ja, ja, luin, sen, luin sen sitten, sitten niin tota, mä ajattelin, että vitsi olisi joskus tämmöinen tästä teemasta kirja, mikä oli tehnyt ison duunin siihen – siihen ja tota, puhunut paljon ihmisten kanssa. Ja, ja tota, silloin oli markkinoita, silloin mä luulen, että sitä kautta niin, kuin, niin kuin yleisö sai aika paljon, aika paljon sitten tietoa, tietoa noista. Ja, ja tota, sitten siinä oli vähän semmoista ajatusta, että, että, että pitäisikö se jotenkin niin kuin päivittää, mm -hmm. koska se muistaakseni se prosenttiengit päättyy niin kuin UBn syntyyn. Okay. Ja et, et tavallaan si Siihen asti oli ollut niinkun, ä, Rogues Gallery, NBK ja, ja tota, sitten More niinku, niinku erillisinä tunnettuina ja tiedettyinä. Ja, ja tota, sit just niihin aikoihin kun se kirja tuli, niin, niin sit UB jotenkin syntyi, eh, silleen ainakin että se tuli niinku ihmisten tietoisuuteen ja jotenkin virallisesti, vaikka mm. miten virallista nämä nyt on. on. Ja tota, mutta sit aikaa oli kulunut paljon ja, ja mä jotenkin pyörittelin sitä ajatusta usein, että vitsi se tietokirja niin näistä, näistä, olisi tosi magee, magee tota, äh, tehdä ja, ja, ja sitten Mikko Gustafsson tuli ja ehdotti mulle, että hei tehdään tietokirja ja, ja tota, mä olin pitänyt sitä siihen mahdottomana työn ohella tehdä, koska mä näin sen, että toi on iso duuni. Mm. Ja sitten taas Mikko, Mikko oli aikaisemmin julkaissut yhden kirjan. Ja sitten mä ajattelin siitä, että Mikko ehkä tietää, mistä hän puhuu, kun hän sanoi, että kyllä me kahdestaan saadaan se tehtyä. tehtyä. Tota, sitten me alettiin tehdä sitä ja, ja tota, meillä oli ajatus alun perin jo se, että, että me ei kirjoita kenestäkään niin silleen pelkästään ulkopuolelta. Että, et me, me haluttaisiin, no kaikesta ei tietenkään voida, Kirjoittaa sisäpuolelta, koska kumpikaan meistä ei ole ollut missään järjestäytyneen rikollisuuden sisäpuolella ikinä, mm. lähelläkään. Mm. Tota, mutta me mennään kysyyn niiltä ihmisiltä myös. Tota, sitten meillä oli tavoitteena tehdä tarinallinen tietokirja ja tietysti sitten vähän sen tarinan ehdoilla niin viedä ja siinä sivussa sitten kertoa, että ei lukijalle että tulisi ihan hirveän tylsää No paras tarina tietysti löydettiin. Löydettiin sellainen tarina, joka sitoo aika monta aikakautta ja ihmistä yhteen ja sitä kautta niin kuin eri tapahtumia. Että et tämä Saara, tavallaan Saaran tarina, niin tuli sieltä 90-luvulta niin ihan, ihan niin kuin tähän Aarnion ää, ja itse asiassa niin kuin tähän koko Ynsal-juttuun asti. Eli, eli tavallaan niin kuin siihen, mitä tällä hetkellä käydään oikeudessa, hovioikeudessa vielä, niin sinne mm. asti. Eli tavallaan sieltä löytyi kiinnostava tarina joita seuraamalla, pystyi kertoa aikamoisen pätkä historiaa sitten. sitten. Se oli yllättävän työlästä, koska niin faktojen tsekkaus vanhoista tapahtumista, Joo. joissa on ollut paikalla, parhaat tarinankertojat, siis sä, voit, sä tiedät, miten paljon ne on saanut ehkä väriin, ne tarinat siinä matkalla, ja, mm. ja sitten niissä on palasia, joissa on ollut ehkä paikalla kaksi ihmistä. No mene sitten löytämään se toinen, joka ei halua tulla edes löydetyksi, tai, tai yritä selvittää, mitä jollain sörkän osastolla X vuonna kivi ja miekka tapahtui. Mm -hmm. Niin, niin tota, ensinnäkin sen selvittäminen, keitä siellä mahdollisesti silloin oli, niin, niin se oli yllättävän iso työ ja näin. Ja tota, vaikka sitten oli myös semmoisia ihmisiä, jotka ei halunnut puhua, niin tosi moni halusi meidän kanssa puhua. Ja tota, että me päästiin niinku puhumaan sitten tosi monipuolisesti monien ihmisten kanssa ja, ja sitten siitä syntyi Syntyi se kultainen vasikka. Totta kai se keskittyy tähän tavallaan meidän kotikutoseen. Eli tavallaan tähän niin kuin vanha alamaailma, joka on varmaan saanut vaikutteita jostain Viipurin mafiasta ja mistä, mistä kaikkialta se niin kuin onkaan niin kuin syntynyt ja, ja keiden harteilla se seisoo. Mm. Mutta sitten myös näitä ulkomailta tulleita virtauksia, eli nämä kansainväliset ää, prosenttiengit. Niin niitä käytiin sitten läpi ja sitten tietysti Cannonball, joka syntyi synty, niin tavallaan kotimaiseksi versioksi, mutta, mutta adaptoi aika paljon sieltä, sieltä näistä KV-jengeiltä sitä, sitä tota, omaa rakennetta ja toimintamallia ja muuta. Ja, ja, tota, me aika hyvin kattanut ne niin kuin alkuajat niistä. Et me viitattiin niihin tietysti jonkin verran ää, ja kirjoitettiin niistä niin kuin osana sitä kehitystarinaa mutta sitten, sitten, myös katsottiin vähän, että, että miten niin kuin lainsäädäntö on purru, purru mm -hmm. näihin, näihin. Ja tota, vähän yritettiin selvitellä sitä, että, että minkälaisia profiileita siellä niin on vaikka jäseninä ja, ja, ja onko näissä niin kuin eroja, Ett, mm -hmm. että, onko sillä, sillä, lähtökohtaisesti, niin kuin, että onko Helvetin enkelissä erilaista jäsentä kuin vaikka Cannonballissa tai Bandidosissa tai, tai sitten, sitten – ja, ja jotain eroja hän sieltä niin löytyikin. Mm -hmm. Pelottiko kirjoittaa se? Kyllä mä tunsin pelkoa jossain vaiheessa sitä prosessia todellakin. Että se olisi mun mielestä aika tyhmää sanoa, että, ei. Mm -hmm. että tota, Kun lähtökohtaisesti ne oli vähän semmoisia asioita, että, että tota, aika moni siellä sisällä olevista on, tai se yleinen ehkä narratiivi on se, että siellä se, että, että ei näistä nyt pitäisi niin kuin puhua ja kirjoittaa. kirjoittaa, niin totta kai se aina välillä kävi, kävi mielessä. Ja sitten oli semmoisia keskusteluita, ää, jotka oli mun mielestä tosi, tosi hyviä, vaikka niin se ei välttämättä päästykään siihen, että ihmiset olisi edes halunnut puhua lopulta sitä kirjaa varten, mutta mut kaikesta voitiin puhua Joo. siitäkin, että että koska me mentiin avoimilla korteilla Mikon kanssa sisään, että hei, me ollaan tekemässä tämmöistä ja tämmöistä, me asemoitiin itsemme siihen, että me ollaan niin kuin tässä toimittajan roolissa, että niin kuin jos meille jotain sanoo, sanoo, niin me kyllä kuullaan se niin kuin toimittajina, että, että sitten me kyllä selvitetään ja näin. Mm. Niin, niin tavallaan, että, että kun me mentiin sille avoimesti pelisäännöt selvillä, niin, niin mä en usko, että kellekään että sit lopulta tuli siitä niin kuin, sitten isompaa kiveä kenkään. kenkään. Joku, joku, puhelu oli, oli jossa niin kuin, sitten, ja tämäkin oli just aika jännä, että, että sitten tavallaan se uhkaus esitettiin, niin, niin uhattiin juristilla. Okei. Okay. Eli mun mielestä aika akateemista. <laughs> Mutta mut se keskusteltiin se asia, asia niin kuin siinä ja, ja, ja sitten tota, ei siitä tullut mitään sen kummempaa. Mutta mut lähtökohtaisesti ihan niin kuin mä luulen, että, että tota, noin KV, ö, isommat organisaatiot, niin, niin, niin ei, ei, yleensä lähde näihin mukaan, että ellei sitten niin kun, onhan siellä ollut jotain elämäkertoja, mutta et ne on tavallaan, ja, ja tämmöisiä niin erilaisia teoksia, mutta me yritettiin Mikon kanssa pysyä tosi tiukasti siellä omalla tontilla ja katsoa mm. sieltä käsin ulkopuolelta sitä niin asiaa toimittajina ja, ja tietokirjailijoina, eikä sitten lähteä niin kertoa minkäännäköistä näköistä tarinaa, tarinaa niin kuin, ää, missä olisi niin ylimääräistä glamouria tai, tai sitten niin mystifioitaisi sitä. sitä tota, näitä myyttejä niin vahvistettaisiin niitä lisää. Mm. lisää, että löydettiin sieltä ihmisiä ja ihmisten tarinoita sitten Joo. yritettiin kertoa. Käyttikö ketään teitä hyväkseen, niin kuin sanoit, sä sanoit, että te ei Glorifion tai muutenkaan varmaan nostanut mitenkään jalustalle, mutta yrittikö joku käyttää tätä hyväkseen, puhdistakseen omaa mainetta tai nostaa omaa mainetta tuossa maailmassa? Mä en, mä en niin kuin havainnut sellaista, niin kuin et, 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 että tota Mun mielestä ihmiset niinku puhuu meille, meille niinku hyvin vastuullisesti, jotka siellä puhuu. Et varsinkin jos puhuu tietysti omalla nimellä. Mm. Totta kai jos joku puhuu, puhuu niinku nimettömänä, niin sitten siihen pakko suhtautuukin tosi paljon. Sitten sit viimeistään niinku semmoisessa tapauksessa niin, niin se faktojen tsekkaus ja, ja miljoonan tai mahdollisimman monen eri lähteen selvittäminen siihen – siihen kyseiseen tapahtumaan tai tietoon tai ihmiseen liittyen, niin, niin on välttämätöntä. Ja totta kai sitten meillä oli loppu viime kädessä harkinta, ja paljon se meni punakynään. Jee. Ei ole tarpeeksi. Pysyt, pysyt, yli. Ei ole toikin. Voi olla, että tuosta toinenkin puoli, mutta ei ole päästy kuulemaan. Heitetään veke ja Jee. näin. Että et sitten totta se, että jos joku puhuu niin omalla nimellään, nimellään niin, niin tota... Se, se oli sitten niin kuin uskottavampaa. Mm. Ja, ja mä luulen, että ihmiset sitten siinä niin kuin, no, no varmaan ajattelisi sitäkin, että, tai, tai mun havaintojen mukaan kaikki toimi tosi vastuullisesti. Eli ajattelin, että no tää tulee kaikkien muidenkin arvioitavaksi, että, että, että puhutaan nyt yhdet puheet, <laughs> etu tule jälkipuheita. Et ei, siinä, siinä ei mun mielestä, ei, ei ole mitään semmoista jäänyt siitä kirjasta mulle, että hitsi kun menin ton uskomaan. Mm. Et, et mikä olisi tosi helppo tommosessa missä hirveästi puhutaan ihmisten kanssa niin. ja tota, haetaan sitten. Ja me yritettiin kirjoittaa tosi auki se, että miten varmasti tämä juttu nyt mukaan sitten tiedetään tai ei tiedetä. Niin, niin. Että et, et se olisi lukijallekin selvää, että, että tota, tästä on tämmöinen tarina, mutta on myös toisenlainen tarina. ja Who knows, jos näin oli. Niin, niin, että ei, ei niin kuin yritetty totuutena sitä, sitä toitettaa. Niin. Ja mun mielestä Kultainen vasikka on hyvin kestänyt aikaa. Että tota loppu vähän tota, ennustettiin tulevaisuutta ja sitä että saattaa olla että lähdetään niinku yhdistys, yhdistyslain kautta niin kuin, niin kuin esimerkiksi ub hmm. niin äh, perään äh, tai niinku kimppuun äh, viranomaisten toimesta ja niin että et, et yhteiskunta reagoi silleen että ne katsoo että miten tämmöinen yhdistystoiminta jos, jos sen yhdistystoiminnan tarkoitusperät on, on, on niin kuin, tai tavoitteet tai, tai, perusteet on, on semmoisia, niin nauttiiko se edelleen niin kuin sitä, sitä tota, yhdistymisvapauden ää, suojaa vai mm. että tuleeko siellä muita tämmöisiä asioita arvioitavaksi. Ja, ja niihän kävi ja nythän se prokkis on tavallaan niin kuin yhteiskunnassa kesken. kesken Kyllä. että, että Jäikö siinä jotain kertomatta? No sanotaan näin, että ei varmaan jäänyt, koska niin tässä just tämä, että se vitsi kaikista kiinnostavia parhain tarina, niin, niin tota, me yritettiin siis silleen, että et mihin me saadaan tarpeeksi niin kuin varmistusta, niin sitten se voidaan kertoa. Joo. Ja sitten en mä ole jäänyt haikailemaan semmoisen perään, perään, että mitä, mitä siitä jäi. Tuohon skeneen mahtuu tosi paljon kirjoja. Mä, mä niin kuin tosi paljon lukisin mielellään suomalaisen pitkän linjan – Mä en tiedä, onko tämä niinku mahdollista. Pitkän linjan tota, vaikka niinku tämmöiseen tunnukselliseen jengiin pitkään kuuluneen niinku, niinku mahdollisimman rehellisen mm. ää, elämäkerran, missä hän niinku, – niinku, se sen mä olisin halunnut vielä kuulla. Mm. Sitä, sitä mä en niinku tavallaan se, että millaisia aatoksia sinne aikana on menty, minkälainen kriisi tuli – ja, ja miten sitten eteenpäin? Mä ymmärrän, että tämä voi olla vaikea yhtälö, koska sinne liittyy paljon sitä, sitä että niistä asioista ei vain yksinkertaisesti puhuta. Mm. Ja tota, voi olla, että, että se päätäsee niin kuin, mutta, mutta tämmöisen mä kyllä lukisin, koska, koska niin kuin mä uskon, että moni voi samastua moniin niihin asioihin, mm. asioihin että mitä, mitä kokemuksia, mitä siellä on ollut. Mä en voi lupaa sulle sitä kirjaa, mutta mä voin lupaa, että tulevaisuudessa Year True Crime Podcastissa on joku sellainen kertomassa koko tarinan. Hyvä. Mä, mä luotan sojanne. Ihan varmasti. Joo. Tu, on tulossa. No sä sanoit, että se kultainen vasikkakirja on ikään kuin yhden historian, tai yksi aika historiasta. Mutta mm. jos mennään nykypäivään sitten, no niin mikä olisi mielenkiintoinen aihe nykypäivänä, mistä olisi kiva kirjoittaa tai ylipäätänsä tutkiasta tutkia sitä asiaa? Nyt on hyviä kysymyksiä, Janne. Tota, Joo. Mua on kiinnostanut yksi semmoinen, mitä poliisi on pitänyt niin kuin aika pitkään, varmaan toistakymmentä vuotta. Niin, niin tota, toistakymmentä vuotta. Mua kiinnostaa se, mitä poliisi on ehkä toistakymmentä vuotta tässä jo puhunut. Ehkä pidempäänkin. Niin tämmöisten katulähiöjengien tuloa. Joo. Tuloa. Niin tavallaan... Ää, mutta mä luulen, että mulla ei ole hirveän helppoa accessia sinne maailmaan. Mä luulen, että ei kummallakaan ole sinne ihan, ihan helppoa tavallaan, ää, ää, niin kun, eli meidän pitäisi mennä niin kun sinne lähiöihin ää, tonne kadulle, puhua niiden ihmisten kanssa ja, ja seurata sitä meininkiä. Se olisi yksi, yksi kiinnostava mm. tota, teema. Toinen, mikä mua kiinnostaa ilmiönä tosi paljon, on gangsta rap. Mm -hmm. Eli mä oon sitten seurannut sivusilmällä välillä ihan yrittänyt tuijottaakin sitä, että mitä siellä oikein tapahtuu. Ja, ja tota, ää, vähän seurannut, mitä Ruotsissa ehkä tapahtuu. Sä voisit oikeastaan kertoa meille kohta vähän lisää, koska mua kiinnostaa se. Ja mä tiedän, että sä, sä tiedät siitä enemmän kuin minä. Mutta mut mitä Suomessa gangster Rap, skenes oikein tapahtuu ja mitä on tapahtunut? Että, että tota, nämä kaksi teemaa. Mutta Janne, mi, mitä, kerro. Missä se Gangsta Rap-skene menee Ruotsissa? No se on tota, ensin mun pitää sanoa, että Gangsta se on ulkopuolisten nimi ikään kuin sille, sen sijaan, että ne, jotka tekee siitä. Silloin mä muistan, kun me perustettiin kartellen, tai Leo oli siis ee, isona voimana perustamassa sitä, ja lait kirjaisi myös muut perustajaksi siinä. Toki siellä munkin tarinoita räpättiin ynnä muuta, mm. mutta... Silloin Leo oli aika tarkka siitä, että tämä ei ole gangsterrappi, vaan todellisuusrappi. Eli se kertoo todellisuus, mitä tapahtuu kadolla jo. ja ikään kuin siinä maailmassa, mikä liittyy rikollisuus jo. vahvasti. Jo. Joten se oli 2007, ja jos sä kysyt keneltä vaan Ruotsista... Niin mä uskon, että jokainen tulee viittaa, että kartellin olisi joka ruotsissa. Niin siitä se alkoi. Joo, kyllä. Joo. Ja siitä se on sitten vain eskaloitunut. Ja nykypäivänä on näin, että lähiöissä Ruotsissa monissa on helvetin lahjakkaita ihmisiä, on räppäjiä, on jalkapallopelaajia, on ihan vaikka mitä. sitten nämä, jotka räppää, kun ne elää siellä sitä elämää, ne elää oikeasti rikollista elämää. Ja sitten ne tekee myös musaa siitä. Eli siitä ikään kuin se gangster rap tulee, vaikka ne ei halua olla ikään kuin gangstereita musassa, mutta ne räppää siitä, mikä heidän todellisuus on. Sitten tullaan taas näihin, jotka ei ole gangstereita. Ja he sitten räppää noista samoista asioista. Niillähän käy sitten huonosti siellä. Eli ne, jotka on oikeasti gangstereita, tulee sitten heille sanomaan, että mitä helvettiä tämä on. Säko? Eli onko se niinku taloudellinen intressi taustalla? Ilman muuta. Joo. Ja myös e, sitä, että sä et voi esittää asioita, mitä sä et ole. Levyyhtiöt mielellään antaa suuret ennakot ja muutenkin tuottaa näistä nuorista, jotka ei välttämättä ole gangstereita, eli ikään kuin tekee heille gangsteräppiä. Ja sanotaan, että se semmoinen saa useita miljoonia ruunuja sitten ennakkoon e, jonkun levysopimus. Sittenhän toinen onko kunnon gangsteri. Sä ajattelet, mitä helvettiä, no ole rahat ees sillä. Niin, niin. Se menee niin. hakemaan pois sieltä rahat. Joo. Tai sitten pakottaa itsensä hänen manageriksi tai muuten. Niin, niin. aivan. Siinä, aivan. Että se, ta... se on oikeasti niin kuin aika sitten kuitenkin äh, se skene, siellä on tämmöistä niin kuin gangstaa mukana. Ja, ilman muuta, ja, ja niin kuin, ilman muuta. Siellä on totta kai myös mainstream-rappia ja kaikkea tämmöistä. Mä nyt mä puhun tästä... Niin kutsutusta gangster vaikka mä en itse halua sillä nimellä kutsua sitä, kun se luo väärän leimään siihen. Mä kutsuisin mieluummin, että ne kertoo sen todellisuuden, mikä lainen tota, vähän jos on, mm. joka päivänä elämä. Mm. Mutta siellä on ilman muuta. Siellä on siis gangstereita, jotka on räppäreitä. Mm. Sitten siellä on ihmisiä, jotka ei ole gangstereita, jotka on räppäreitä. Ja nämä ihmiset, jotka on gangstereita, jotka on räppäreitä, niin toiset gangsterit kanssa jotka on räppäreitä, niin helposti menee silloin ajatus niin, että hei, miksei tuo jätkä oteta pois. Siis suoraan sanottuna tapetaan, että me saadaan sitten enemmän ja enemmän kuuntelukertoja meidän musalle ja massi kasvaa. Tota, tai tulee enemmän massia hmm. sitä myötä. Sen hmm. sijaan, että myydään kamaa tai tehdään jotain ryöstöjä tai mitä vaan, niin musiikilla tekee ne rahat. Mutta samalla periaatteella kuin aikoinaan on tehnyt niitä rikoksia. Niin niin. Eli löytyy myös heidän Aivan, aivan. Että sitten niin kun nämä ihmiset on oikeita gangstereita sitten kuitenkin. Mm -hmm. Joo. Kyllä. Kun Suomessa niin, mä en muista milloin, ö, tavallaan tuo kuvastossa alkoi vilkkuu, että hitto, tossa on toi räppäri, se räppää jotain, jotain tota, ö, huumekaupasta ja tota, sitten se kertoo, että, että Tämä tietty kaupunki muuten tai maakunta, niin, niin, niin tänne ei kannata muiden tulla. Ja sitten se viittaa ihan oikeeseen mm. olemassa olevaan, niin kuin, niin kuin, no voi sanoa suoraan, että rikollisryhmittymään mm. tunnukselliseen. Ja sitten niitä jatkii vilkkuu siellä videollakin. Mm. Niin tavallaan silloin mä katsoin eka kertaa, että okei, että tuossa että, että on nyt jotain. mutta on vaan vaikea nähdä. Mä tajun sen, että jos Tsiikki myy... Salpausella montun tai stadionin täyteen, täyteen ja tota, tekee niinku siitä fyrkkaa. Mutta Suomen niinku nämä striimimäärät ja nämä niin ei vielä ole ehkä ihan sitä, että siellä olisi ihan hirveästi jaettavaa, mutta mut tavallaan siellä on niinku jo aitoa yhteenliittymää. Eli joko ne on räppäviä kangstereita mm -hmm. tai sitten jotain muuta, mutta, mut, niinku, tä, tätä mua kiinnostaisi enemmän, enemmän raaputella. Joo. raaputella. Mä sanon, niin kuin sä sanot, että streamimäärät on ihan eri, luokas Ruotsissa ja Suomessa. Ja sitten myös se, no että totta kai sehän tulee kiinnostuksesta ynnä muuta, mutta siellä on niin paljon enemmän ihmisiä, jotka pystyy samaistumaan siihen, jotka asuu lähiöissä, siihen mitä ne kuulee, kun se räppäri räppää, kuin täällä Suomessa. Ja voin sanoa suoraan, että mä en usko, että suuri osa näistä gangster-räppäreistä niin kutsutut tai Suomessa on. Mm. No, ilman muuta on muutama, mutta monethan on myös ikään kuin kattonut, että on mahdollisuus tienata jonkun verran rahaa ja sitten huudella ja saada jonkunlaista mainetta. Mm. Vaikka se huuteleminen ei ole mitään pitkäkestoista mainetta, vaan se rakennetaan ihan eri tavalla. Aivan. Sä ansait sen maineen ja kunnioituksen, jos sä oot ansaittaakseen. Niin, aivan. Se. aivan. Ei niin, pelkällä et sillä, että et sä menet tekemään jonkun biisin ja sitten esiin nyt jonkun biisissä, vaan se tulee sitten ihan eri ma paikasta siellä katumaailmassa. Niin, mutta se on silti vähän, vähän eri Ajatellaan popmusiikkia, niin, niin tota, vaikka se olisi mitä mieltä siitä tyypistä, vaikka se olisi minkälainen tyyppi, mutta vitsi, jos se on, tota, sen biisi on striimattu kertaa, niin se on kova tyyppi. Mm -hmm. Mutta gangsta-räpissä tai tuolla aidosta räpissä se ei riitä. Vain että tavallaan pitää olla sitten, että siellä se tavallaan se gangsta alamaailman elementti on aika vahvasti länsimäisenä se kuuluu tossa sun jutussa, että koska se pitää sitten elää aidosti se, mistä puhuu. Mutta kun Michael Jackson laulo jostain, jostain tota, beatitissä jostain, niin, niin ketään ei kiinnostanut, että, no, ei. että, että kuka ne sanat oli kirjoittanut ja siinä oli vaan se. Se, se oli vain biisi, jonka ihmiset halusivat kuulla. Mm -hmm. Ja ehkä tansseja, jotka ihmiset halusivat nähdä. Että tavallaan on tossa, on tossa ehkä tuossa, niin mitä, mitä sä sanoit, että miten Leopold oli sitä, niin kuin sanottanut sitä hommaa. Joo. Niin tätä. Tota, on siinä jotain perää. On siis tuossa no. Genressa on tärkeä, että se on aito just. Joo. Sä et voi tulla sinne larpaamaan, esittämään jotain, Joo. mitä sä et ole. Joo. Se ei toimi. En Joo. tiedä, toimiko se nyt täällä Suomessa, mutta Ruotsissa ei ainakaan toimi. Joo. Näin se vaan on. Ja kukaan ei, joka elää sitä elämää, ei hyväksy, jos joku tulee. Se on ihan sama linnassa tai muualla, vaan et jos sä oot jotain, mitä sä et oo, se paistaa läpi. Ja sitten se kuuluu myös läpi ee, niille, jotka kuuntelee sitä musaa. Mm. Ja kukaan ei sitten tota, hyväksy sitä. Ja sehän on mun mielestä hyvä elämä ohje kanssa, että ole se, mitä oot. Ihan sama, mitä sä oot, mutta hmm. ole se, mitä oot. Älä esitä muuta. Hmm. Mä uskon, että ihmiset silloin hyväksyy. Nyt puhutaan, ei puhuta pelkästään gangster-rapistä, vaan ky ylipäätään se koko just kaikista osa-alueista elämässä. Juuri näin. Mutta joo, toi tota alue, tai toi osa-alue on kyllä mielenkiintoista, ja katsotaan, on. mikä suuntaa se on menossa. Joo, ehdottomasti, ehdottomasti että tota Ruotsi on monessa asiassa meitä edellä eikä aina hyvässä niin kuin kehityksissä ja, ja näin, että, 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 jos meillä on kohta suuremmat potentiaaliset rap yleisöt niin meillä on myös suuremmat artistit ja se siis, näyttää siltä, että se kuitenkin kasvaa. Kasvaa, kasvaa, Joo. se on. Voin miettiä 90-luvun, 80-luvun Jenkeissä, sen jälkeen sitten tuolla Euroopassa, Ranskassa, Englannissa, vähän 10 vuotta sitten Ruotsissa ja nyt täällä Suomessa. Kyllähän se vaan kasvaa. Näin se menee. Näin. Se on. Näin se vaan on. Joo. Mutta mitä tulevaisuudessa? Nyt olet kirjoittanut kirjoja. Mitä joo. tulevaisuudessa? Tai siis oothan sä tehnyt joo, kuin on, on, kirjoittanut on, kirjoja. On, mitä, on. Mutta mitä tulevaisuudessa? No toi on tosi hyvä, hyvä kysymys. Mua kiinnostaa just esimerkiksi toi, mistä just äsken puhuttiin, Gangsta Rap. Gangsta mm. rap, vähän pöyhiminen. Siinä on yksi, yksi ajatus. Ja sitten tavallaan niinku nimenomaan kirja, kirjamielessä. Mm. Ja tota, totta kai ne duunit, mitä mä nyt teen, on äärimmäisen kiinnostavia niinku päivätyössä. Mä, mä dikkaan olla siellä. Mä tykkään tosi paljon niistä ihmisistä ja, ja, ja siitä jutusta, mitä me tehdään. Ja tota, ää, kyllä mä luulen, että kirjoja tulee vielä, vielä lisää. pitää tuota kaunoa miettiä nyt. että et, et toi Edellinen kirjahan, toi täydellinen päivä, se ei kysynyt mitään lupaa. Se hmm. vaan tuli. Ja sen kanssa pitää olla vähän varovainen, niin se tulee olla, <laughs> että siellä tulee kirja. <laughs> kirja. Niin tota, Mutta mut ehdottomasti mä jatkan, jatkan tätä, jos vaan saan, saan ja tota, lisää tulee. Toivottavasti hyviä teoksia on tullut ja toivon, että tuotat lisää. Kiitos. Maailma tarvitsee niitä. <laughs> Kiitos Janne. <laughs> Joo. Ja aika alkaa nyt loppumaan hei tässä. Niin se aika lentää. Joo, haluan kiittää sinua, että tulit vieraaksi vieraksi tähän podcastiin. Ja nyt lopuksi on minun sanottava sinulle niin kuin kaikille muille vieraille, jotka käy täällä haastateltavana, niin kun kävit täällä vieraana JR True podcastissa, niin sait sitten JR-merkinnän. No niin. jos ei sitä ollut jo. <laughs> Joo, aikaisempien tapaamisten perusteella. <laughs> Hei, kiitos Janne. Kiitos sulle ja kiitos äh, kuuntelijoille kiitos. ja katsojille, jotka olitte kuuntelemassa ja katsomassa, ja tulkaa myös kuuntelemaan ja katsomaan seuraavaa jaksoa. Kiitos kaikille. Kiitos. Moi moi.